mukavaa sunnuntai-iltapäivää ja tervetuloa seuraamaan yleisurheilun Suomen mestaruuskilpailuiden kolmatta ja viimeistä kilpailupäivää tänne Espoon Leppävaaran urheilustadionille. Ainakin toistaiseksi sää vielä suosii meitä ja edessä on todella jännittävä päivä. Otetaan Mika Lehtimäki päivän tärpit esiin. Lähdetään liikkeelle ratalajeista. Mihin kannattaa kiinnittää huomiota? No, radalla tapahtuu tänään todella paljon pelkkää finaali-ilotulitusta, mutta jos sieltä joitain poimintoja, naisten 400 aidat ennätys tasainen, hieno kilpailu tulossa. Mikko Lahti on paluu juoksuradalle sähköistä ja miesten kasin aivan varmasti. Ja sitten tietysti kaksinkamppailuna Johanna Lehtinen, Sandra Eriksson naisten esteissä on erittäin mielenkiintoista seurattavaa. Paitsi radalla, niin myös kenttälajeissa tapahtuu. Mihin siinä kannattaa kiinnittää huomiota? Joo, miesten korkeus. Siinä Oskari Frösen tällä hetkellä peräajan tehnyt, mutta Osku Torolla varmasti on siihen mahdollisuus. Muistetaan viime vuoden hieno näiden miesten välinen kaksinkamppailu. Tullaan näkemään hyvä korkeuskisa ihan varmasti. Naisten seipäässä on hypätty Suomen ennätyksiä liukuhinnalta. Tänään taas odotetaan, että Nikkanen ja Vandi käyvät korkealla. Sokerina pohjalla on varmasti kuitenkin miesten keihäänheiton Suomen mestaruuskamppailu, jossa jaossa myös MM Berliiniin vielä yksi kisalippu. Minkälaista kilpailua odotat tuosta? No, sitä odottaa varmasti kaikki muutkin täällä. Ja sitä on odotettu koko kesä, että saadaan tämä neljäs paikka nyt ratkottua. Mutta paitsi se viimeinen Berliinin paikka, täällä ratkaistaan myöskin Suomen mestaruus. Ja kovatasoisin, maailman kovatasoisin kansallinen keihäskilpailu on edessä, joten se on todellinen herkkupala. Tietysti myöskin Tero Järvenpään päivän kunto nähdään. Siinä riittää kanssa jännittämistä. En malta olla kysymättä meidän omalta asiantuntijalta. Onko se Ruuskanen, onko se Mannio? Jaha, tasasta on ollut. Mä veikkaan, että nämä molemmat kaverit tulee löytyä aika korkealta. Pistää Virkkalaa, Järvenpäätä, Pitkänmäkeä ahtaalle. En mä uskalla sanoa, kumpi se on. Toivotaan, että kumpi tahansa onkin, niin kovalla tuloksella menisi kisoihin. Mika, sinä olet kiertänyt näitä Kalevan kisoja ympäri Suomea jo monen vuoden ajan. Minkälainen tämä tunnelma on ollut täällä Espoossa, missä nyt on ensimmäistä kertaa järjestetty yleisurheilun Suomen mestaruuskilpailut? Ja täytyy sanoa, että kyllä vaikutus on tehnyt tämä setup täällä. Täällä on hienosti järjestetty tämä kisapaikka. Koko tunnelman miljo. Eilen oli täys tupa, perjantaita pikkusen latisti, huono keli. Tänään taas tupa täynnä. Kyllä nämä on aivan upeat ja Kalevan kisojen arvoiset puitteet. Paitsi yleisöllä on ollut aktiviteettia myös uusittu rata, miltä se on vaikuttanut? No joo, pelkkä visuaalisesti tämä rata, tämä on upea katella, kun tässä on vähän värimaailmaa. Ja tämä Mondo oli jo Pekingissä samanlainen alusta ja todettu nopeaksi, että kyllä tässä kelpaa mestaruuksia rata. Ja tänään varmaan tullaan jälleen näkemään huikeita urheilusuorituksia. Selostamossa on velikullat Antero Mertaranta ja Tapio Suominen alkavat olla ilmeisesti jo valmiina. Ja niin på svenska Leif Lampenius. Auri paistaa suoraan. Miesten kymmenottelun toinen päivä alkaa tuttuun tapaan pika-aidoilla. Lassi Raunio, Tero Ojala, Jaakko Erkinheimo siinä kolmen kärki ensimmäisen päivän jälkeen. Ja hyvin tiukassa tuntumassa siinä ovat myöskin sitten Antti Miikkinen, Ville Mylleri ja Sami Itani. Tässä juoksussa ennen kaikkea huomio tietysti puna-asuiseen Lassi Raunioon, joka on aidoissa selvästi kaikkein paras ennakkoon. Ja hyvin Raunio tämän oman eränsä hoitaakin ja tulee vahvaa vauhtia ja hänen pitää mennä ehdottomasti reippaasti 15 sekunnin. Ja Raunio tulee ja voittaa ja juoksee ensimmäisessä erässä 14.68. Ennätyssarjassaan Lassi juoksi 14.60, joten erittäin hyvää vauhtia Raunio tässä piti. Myöskin tässä erässä Tero Ojala juoksee ihan kelpolailla 15.59 ja sitten mitalisti Jaakko Erkinheimo 15.52. Sen sijaan Ville Myllärin kamppailu päättyy valitettavasti aita juoksuun. Seitsemäs laji ja toisen päivän toinen kiekko. Tässä Sami Itani kuudentena avauspäivän jälkeen. Sami on hyvä kiekkomies, Jyväskylän kenttäurheilijoiden kaveri. Heittää ensimmäisellään parhaansa 45-19 ja ottaa lajivoiton kiekossa. Sitten Jaakko Erkinheimo, viime vuoden SM3, Lahden ahkeran urheilija. Kolmannellaan pääsee päälle 40 metrin niukasti 40-60. Lassi Raunio. Viime vuoden SM4, joka nyt on siis tiukasti jopa mestaruustaistelussa mukana. Tämä on hänen ensimmäinen heittonsa, se kantaa 40-44, eli siitä pisteitä 674, ja ilme ei ollut kovin aurinkoinen.
kiekon heiton jälkeen. Ja sitten vuoro on Tero Ojala, SM2. Tero on vahva toisen päivän ottelija. Varsinkin kolme viimeistä lajia ovat hänelle todella vahvoja, joten kun kiekkokin kaartaa 41-87, on Ojala taistelemassa Suomen mestaruudesta Lassi Rauniota vastaan. Med bland annat Mikaela Ingberg, Kirsi Ahonen, Merja Korpela, Matti Välimäki. Tilanne seitsemän lajin jälkeen. Lassi Raunio johtaa 5519, mutta kuten Tapsa sanoin, Tero Ojala vaanii sillä taustalla. Seiväs, keihäs, erittäin hyviä lajeja. Jaakko Erkinheimo ja Sami Itani käyvät sitten tiukkaa taistelua SM-pronssista. Naisten kiekon heitto on yksi sunnuntaipäivän loppukilpailulajeista. Selvää on se, että mestari vaihtuu. Viime vuoden ykkönen Anita Hietalahti on lopettanut kiekon heittouransa. Tässä Lapinlahden vedon Sanna Kämäräinen. Viime vuoden SM3 ja päälle 50 metrin kiekko kaartaa. Se kaartaa aina 52-03. Ja se tarkoittaa sitä, että mitalin väri kirkastuu. Tällä heitolla Kämäräinen sijoittuu naisten kiekkokilpailussa toiseksi. Kolmas heittokierros on edelleen meneillään. Kauden tilasto ykkönen Tanja Komulainen tulee heittovuoroon. Hän on heittänyt tällä kaudella 56-82 ja johtaa nytkin kilpailua. Tosiaan Anita Hietalahti voitti 4 Suomen mestaruutta. Tiina Kankaanpää hän hallitsi sitten häntä ennen. Siinä oli välissä toki vielä Niina Kelo, mutta Kankaanpää voitti urallaan peräti 8 Suomen mestaruutta peräkkäin. Ja nyt on sitten Komulaiselle tarjolla ensimmäinen Suomen mestaruus Vitali ja ennen kaikkea kultainen Pälkäneen lujalukko on hänen seuransa ja siitä lähtee kolmannen kierroksen heitto ja se on vielä aavistuksen verran ehkä pidempi. Hän on kuitenkin tässä vaiheessa ainakin vielä kilpailussa omilla metriluvuillaan 55-04 toisella kierroksella ja tämä menee hivenen pidemmälle, se menee lukemiin 55-41. Komulainen johtaa ja kakkosena siis Lapinlahden vedon Sanna Kämäräinen 52-03 tuloksella. Vahva ote Suomen mestaruuteen on Tanja Komulaisella. Ja sitten ratkeaa SM-pronssin kohtalo, nimittäin Järvenpään palon yleisurheilijoiden Niina Kelo heitti viidennellään 49-60, on kisassa kolmantena ja nyt vuoroon Lotta-Kaisa Välkkynen. Tämä on hänen viimeinen heittonsa. Lotta-Kaisa on tällä kaudella parantanut, kohentanut ennätystään metrin verran ja heittää päälle 50 metrin viimeisellään 50-79 on tämän kolmannen kierroksen heiton mitta ja näin Huittisten seudun yleisurheilijoita tai yleisurheilua edustava Lotta-Kaisa Välkkynen heittää SM-pronssille. Tulos 50-79. Naisten tulokset Suomen mestari Tanja Komulainen Pälkäneen lujalukko 55-41. Sanna Kämäräinen on kakkosena tuloksella 52-03 ja pronssille viimeisellä kierroksella siis nousi Lotta-Kaisa Välkkynen tuloksella 50-79. Ottelun seiväs hyppy ja siellä Lassi Raunio, joka johtaa kilpailua, mutta on saanut erittäin kovan haastajan Tero Ojalasta ja saa tietysti tässä seiväs hypyssäkin 4-55 rivan korkeus ja Raunio menee sen ensimmäisellään yli. Heitti kiekkoa 40-44, eli tietysti on jo kovasti jäljessä ennätyssarjaansa, mutta kamppailee Suomen mestaruudesta. Se on tässä nyt se ykkösasia Lassi Rauniollekin. Jaakko Erkinheimo vastaavasti kamppailee pronssista. Riman korkeus edelleen 4,55 ja hänen kolmas yrityksensä tästä korkeudesta. Erkinheimo on hyvä seiväsmies, hyppäsi ennätyssarjassaan 4,75. Nyt menee 4,55 ja se jää myöskin Erkinheimon tulokseksi tässä
ottelun seipäässä. Hän heitti kiekkoa 40-60, eli 20 senttiä paremmin kuin ennätyssarjassaan. Ja sitten Tero Ojala, Lohtajan Veikot. Kova seiväsmies, joka ennätyssarjassaan hyppäsi seivästä 4-90. Nyt on riman korkeus 4-85. Ja yli menee. Toisella yli. Eli Ojala on erittäin kova uhka nyt Lassi Rauniolle mestaruuden tavoittelussa. Näin on juuri. Molemmat hyppäsivät aika lailla omalle tasolle ja kilpailu tiivistyy. Kaksi lajia jäljellä ja neissä molemmissa ennakko on Ojala niskan päällä. Ja siinä näette kuinka se tiivistyy. Eli Lassi Raunio johtaa Ojala kakkosena. Erkin Heimo tällä hetkellä aika mukavasti ja turvallisen tuntuisesti pronssipaikalla kiinni. Kiekon heitto. Ensimmäistä heittokierrosta mennään. Mika Loikkanen johtaa 5-5-9-9. Ja tässä Mikko Kyyrö, joka tällä kaudella on heittänyt 61-90. Ennätys on varsin komea, 64-14. Kolmen vuoden takainen Suomen mestari tässä hänen avausheittonsa. Ja se kantaa mukavasti, se kantaa päälle 60 metrin aika tyynessä kelissä, joten tuulista ei tällä kertaa apua ole, mutta kun mies on vahvassa iskussa, niin mikäs on heittäessä? Kyyrö siirtyy ilman muuta tällä heitolla kilpailun kärkeen. 60-50 on kiekonheiton uusi johtotulos. Kestääkö se johtotulos sitten vielä seuraavan miehen hyökkäyksen? Siinä Franz Kruger Vaasa IS, voittanut 2 kertaa Suomen mestaruuden, edustanut Suomea myöskin 2 otteeseen arvokisoissa, Osakassa ja Pekingissä, on nyt jo valittu Berliiniin tämän kauden tilastotulos 64-17. Ja mitä tässä tietysti voidaan vähän spekuloida, että jos ajatellaan, että Kruger heittäisi tänään A-rajan 64-50, niin se antaisi vielä jollekin kilpailijalle mahdollisuuden tavoitella B-rajaa 62-50. Frans on Suomen ennätysmies. Aikanaan Etelä-Afrikkaa edustaessaan oli Sydneyn olympia kolmonen muun muassa. Ennätys on niiltä ajoilta karmea, se on päälle 70 metriä, mutta 69-97 ovat Suomen ennätyslukemat. Ja siitä lähtee sitten ensimmäinen Fransin heitto, se on verkoissa. Eli pöytäkirjaan merkitään rasti hänelle tässä tilanteessa. Fransilla Lappeenrannan 64 metriä, ne on tietysti kirkas tähti tälle kaudelle, mutta seuraavaksi paras kilpailu on lähes 3 metriä heikompia, kun muistetaan, että Lappeenrannassa oli kyllä kiekkomiehen pyhättö. Olosuhteet oli aivan loistavat, kovaa vastaseen pääsi heittää. Nyt on periaatteessa sen kunnon nousun ja näytön paikka Fransille. Kyllä se näin on, ja kun maailman tilastossakin miehet heittävät tasaisesti 65-67, niin Fransin sijoitus tällä hetkellä on maailmantilastossa 25. Ikaalisten urheilijoiden Jouni Valdén on tällä kaudella päässyt myös päälle 60 metrin. Hän on tilasto nelonen, tuloksellaan 60-19. Hyvä on se, että kiekko lähtee sektoriin ja kaartaa kohtuullisen pitkälle, ei aivan 60 tällä kertaa, mutta sinne 59 metrin tuntumaan kuitenkin. Valderanta on raamikas kaveri, 196 senttinen, syliväliä riittää, joten siitä on hyvä lähettää 2 kilon kiekko liikkeelle. Hän on viime vuoden Valdén, hän on viime vuoden SM3, 58-36. Toinen heittokierros, Mikko Kyyrö heittovuoroon. Hän johtaa kilpailua tuloksella 60-50. Toisella kierroksella Mika Loikkanen paransi tulokseen 56-75, mutta hänen sijoituksensa on edelleen kolmas. Kilpailun kakkosena Jouni Valdén 58-36 tuloksella. Kyyrö on voittanut Suomen mestaruuden urallaan kertaalleen. Se tapahtui 3 vuotta sitten. Ja ennätys on 64-14. Niihin lukemiin on tietysti matkaa, mutta nyt olisi hyvä paranella tässä. Ja hyvä heitto sieltä tulee. Eli jälleen päälle 60. Tasaista työtä kummallakin heitolla Kyyröltä.
Ja se tietysti lupaa sitä, että kyllä tässä Krugerillakin ihan totinen työ on heittää, koska niin kuin Mika sanoi, niin ei Franssinkaan tulossa taso kuitenkaan ole ollut yhtä kilpailua lukunottamatta kuin sellaista 6-1 puolta. Ja nyt kun täältä tulee 60-63, niin siinä vähän haastetta. Siinä on jo ihan selkeästi haastetta. Mikko oli hyvä vuoden 2007 osakassa MM-kisoissa 14 karsinnassa ja aika hilkulla jopa finaalin pääsystä. Silloin heitteli tasaisesti yli 60 ja nyt molemmat heitot jo heti päälle 60, joten hyvä lähtö kisaan. Franz Kruger vuoroon. Ensimmäinen heitto jäi häkkiin. Ja nyt on sitten hyvä paikka vastata kisaa johtavalle Mikko Kyyrölle. Ja tämän ainakin saa kiekon tuolta ringistä ulos kovin matala. Se lentää vain 57 metriin osapuilleen, joten petrattavaa jää kovasti Krugerille, joka oli viime vuonna olympiafinaalissa mukana. Silloin karsinnan viimeinen heitto toi tuon loppukilpailupaikan, sijoitus itse kilpailussa 11, joten Suomi-paidassa arvokisat eivät vielä ole menneet parhaalla mahdollisella tavalla. Uusi yritys pari viikon kuluttua, nyt Kruger kisassa kolmanneksi, tulos 57-17. Arvoisa yleisö, päivän ensimmäinen palkintojen jako naisten. Kiekkokilpailun kolmas heittokierros, Mika Loikkanen Järvenpään palo, hän on kilpailussa neljäntenä. Paransi toisellaan lukemiin 56-75. Mikko Kyyrö johtaa, Jouni Valdeen kakkosena. Ja Franz Kruger kolmantena. Ja siitä Loikkasen kolmas heitto. Ja nyt tulee sellainen kiskaisu, että hän ilman muuta parantaa. Kolmospaikalla ollaan tuloksella 57-17. Krugerin hän ohittaa. Kakkospaikalla ollaan tuloksella 58-36. Ja sekin on kyllä aika lähellä. Aivan sinne sektorin reunaan se tulee, mutta hyvin lähelle 60 rajaa. Eli Loikkanen parantaa. Hän heittää 59-01 ja on nyt kilpailun kakkosena. Kyyrö johtaa 60-63. Yleisö on tänäänkin paikalla varsin mukavasti ja ainakin tällä hetkellä olosuhteet vielä hellivät. Lämpöä on parisen kymmentä astetta. Franz Krugerilla sen sijaan on kuumat paikat siinä suhteessa, että hän on oudossa tilanteessa kotimaisissa kiekkoringeissä. Tällä hetkellä kolme miestä on edellä. Franz neljäntenä tuloksella 57-17 pysyy ringissä ja siirtyy nyt sitten tällä heitolla todennäköisesti kiekko. Jaa, tiukille se menee Mikko Kuiron kanssa, mutta yli 60 kuitenkin. Aika lähellä taitaa olla 61 ja oli tehoja ihan hyvin ja hyvä saattokin. Tuossa oli vaikeuksia Franzilla pysyä jo ringissä, onneksi sai pidettyä itsensä siellä ja siirtyy todennäköisesti kilpailun kärkeen. Ei aivan riitä, 60-37, joten Mikko Kyyrö säilyttää edelleen ykköspaikkansa. Ikaalisten urheilijoiden Jouni Valdeen on nyt kilpailussa neljäntenä tuloksella 58-36. Mika Loikkanen tällä kierroksella ohitti hänet ja Loikkasen tulos 59-01. Ja Valde tarvitsee niitä kauden parhaita näyttöjään, eli hivenen päälle 60-vuotiaita taistellakseen tällä tulostasolla mitaleista. Ja siihen se tulee aivan 60 viivalle. Kyllä Valdeen parantaa ja tuuletukset ovat sen mukaiset. Tässä ollaan hyvin lähellä jopa hänen kauden parastaan. Ja tämä tietää sitä, että Loikkanen ja Valdeen vaihtavat jälleen paikkaa. Kilpailun kolmospaikalla oleva Loikkanen 59-01 menettää nyt sen paikan, koska tämä tulos on 60-05. Eli Mikko Kyyrö johtaa, Franz Kruger kakkosena, Jouni Valdeen kolmantena ja Valdeenin tulos 60-05. Rento, rupeaa lentää. Tässä on kuva, jota ei soisi näkevän. Miesten 200 metrin alkueriä on juostu ja tässä on tuore 100 metrin Suomen mestari Jarkko Ruostekivi ja katseet sinne radalle 5. Takareisi nappaa kiinni ja tämä kausi taitaa olla paketissa. No kyllä tässä niin vähän on tästä aikaa esimerkiksi Ruotsi-ottelu, että jos ja kun siltä nyt näyttää, että selkeä repeämä takareidessa on, niin tiukasti Jarkko Kinkalle tuossa heitti, että nyppäsi on ollut terävä. Kausi on
todennäköisesti kyllä Jarkola. Valitettavasti paketissa ja kovalla kädellä viedään nyt suomalaista miespikajuoksua. Ajattelen, että sieltä Jonathan Ostrand on sivussa. Joni Rautanen on ollut koko kauden pois. Että ihan terävimmästä kärjestä nyt satasen Suomen mestari sitten sivuun. Tämä on valitettava arkipäivää pikajuoksussa. Ja tietysti eilen ja toissapäivänä kolme kovaa juoksua näillä miehillä satasella alla. Ja nopea rata. Niin hyvä kuin se Mondo on juosta, se on myöskin kova alusta ja on jaloille todella rasittava. Ja tässä on nyt sitten Jarkon kohdalla valitettava lopputulos. Mies sai eilen irti itsestään todella paljon ja lihaksisto ei ole palautunut siitä rääkistä. Neljäs heittokierros. Franz Kruger on kilpailun kakkosena tuloksella 60-37. Avausheitto yliastuttu toinen 57-17. Ja tämän kauden tilasto ykköseltä tietysti pitää odottaa paljon kovempaa näyttöä, kun pari viikkoa Berliiniin on aikaa. Entäs täältä sitten, joko nyt tulee? No sinne se tulee 60 metrin vähän paremmalle puolelle. Mikko Kyyrö johtaa 60-63 ja aika tavalla senttipeliä tässä käydään edelleenkin kilpailun ykköspaikasta. Mutta tosiaan kyllä sinne lisämetrejä tarvitaan paljon ja varsinkin jos ruvetaan ajattelemaan sitten Berliinin pelkkää karsintaa, niin jo sitä taustaa vasta lisämetrejä kyllä kaivataan. Niitä kaivataan täällä, jos johonkin tuulee, niin tuulee vastaisesti tuonne kiekoheittosuuntaan, joka on periaatteessa kiekoheitolle vaan hyvä. Ja Berliiniä ajatellaan stadionolosuhteissa, heitetään kuitenkin kohtuullisen tyynessä, niin samankaltaiset olosuhteet kuin nyt ja varmasti vaaditaan hiukan enemmän, mitä nyt tuolla ruudussa on. Kruger kuitenkin ykköseksi 60-84. Mikko Kyyrön vastaus Krugerille neljännellä heittokierroksella päättyi yliastumiseen. Siirrytään saman tien viidennelle kierrokselle, jolla Kruger heitti 60-81, eli vain 3 sentin päähän kisan kärkituloksestaan. Kyyrö siis kakkosena ja Jouni Valdén kilpailussa kolmantena. Nämä kolme miestä päälle 60 metrin. 21 senttiä olisi parannettava, jotta hän nousisi Krugerin rinnalle ja sentti enemmän niin menee ohi. Ja nyt ne sentit taitavat olla tulossa. Tästähän kehkeytyy varsin mielenkiintoinen taistelu Suomen mestaruudesta. Ainakin kahden miehen kesken ja kyllä siihen viimeisellä heittokierroksella sopii muidenkin sitten ilmoittautua tuohon kärkitaisteluun mukaan. Ei tässä kuitenkaan sellaisia kaaria heitetä, että nämä mitään mahdottomia muillekaan olisivat. Ei, hyvin pysyy käsi takana Mikolla tuossa loppuvetoaste ja sen jälkeen vihanen käden liike ja 61-25 asettaa Franzille kyllä viimeiselle heitolle. Pikkusen paineita kuitenkin, mies on valittu jo Berliiniin ja asianmukaista olisi kai korjata kuitenkin Suomen mestaruus, jos sinne meillä yksi kiekkomies lähtee. Ja kun. Miehet 400 metriä aidat tässä loppukilpailun ratajärjestys. Rata 7, Arttu Kuoreinen, Länsi-Uudenmaan urheilijat. Ja radalla 4, Jussi Heikkilä, Viipurin urheilijat. Jussi juoksi puolisen tuntia sitten täällä 200 metrin alkuerissä. Ei selviytynyt loppukilpailuun, avasi siinä paikkojaan 22 sekuntia tasan. Oli kakkosen aika eilen nelosen aitojen alkuerissä. Hän oli yhdeksännelle aidalle hyvässä vauhdissa, vain kymmenyksen päässä ennätyksestään. Joten mielenkiinnolla odotamme, minkälaiseen suoritukseen Heikkilä tänään pystyy. Ja siinä hänen etupuolellaan radalla 5 on sitten etukäteen ajatellen kovin haastaja, nelinkertainen Suomen mestari Ari-Pekka Lattu, joka kylläkin on jo tällä tasolla hiukan jäähdyttelemässä, mutta pystyy varmasti ainakin kirittämään Heikkilän juoksua. Joo, 14 askeleella seitsemännelle aidalle on Jussin rytmit ja tarkoitus tulla. Alkuerissä eilen 9 ja 10 aita molemmille joutui harppumaan ja 10 tuli lähes pysähdys. Siihen asti oltiin Berliinin P-rajan vauhdissa. Nyt nuo virheet pitäisi korjata tästä juoksusta pois ja sitä kautta alittaa tuo 50 sekuntia. Ja ottaa lippu Berliinin haltu. 49-80 B-raja.
Heikkilä on se, joka tässä hiukan hermoilee. Nelinkertainen Suomen mestari Ari-Pekka Lattu vastaan Jussi Heikkilä. Huomiota radoille 4 ja 5 ja ennen kaikkea kelloon Beera ja Berliiniin tavoitteena. Nyt päästään matkaan. Heikkilä otti ensimmäisellä yrityksellä vilppi lähdön, joten into on kova. Katsotaan kuinka juoksu lähtee sujumaan. Ainakin ensimmäiselle aidalle kaikki sujuu rytmikkäästi. Heikkilä siis siinä keskellä, tummassa asusradalla 4 ja hänen etupuolellaan kirittäjänä Ari-Pekka Lattu. Takasuoraan mennään ja vielä tässä vaiheessa kaikki ainakin päälle tai katsoen näyttää hyvältä. Nyt sitten pikkuhiljaa lähestytään niitä paikkoja, joissa eilen alkuerässä oli suuria vaikeuksia. Tästä pitää pystyä jo rutistamaan. Gustav Klimstedt, Helsingfors IFK, Helsingin IFK, punapaita tulee myös hyvin rintamassa. Heikkilä irtautuu nyt kuitenkin rintamasta. Tässä on se 9. aita, tähän asti tuli eilen hyvin. Nyt pitäisi mennä myös lopun puristuksen. Viimeinen aita, se on voitettu kanta. Ja sitten kohti 4.9.80. Ei taida alittua, ei alitu. Jää jopa sekunnin siitä. 50.84 on voittoaika. Suomen mestaruus tulee. Se on tietysti mukava asia, uran toinen sellainen. Mutta aika taitaa olla Heikkilälle kyllä kova pettymys, vaikka hän siinä tuuletteleekin mestaruuttaan. Ari-Pekka Lattu sijoittuu kilpailussa kakkoseksi. Neljännen Suomen mestaruuden mies saa näin palkintokaappiinsa hopeisen mitalin. Ja sitten sieltä radalta 3 viihdyn viestin Panu Pasanen nousi kompuroivan Gustav Klinstedtin ohi S-pronssille. Rytmillisesti Jussilta ihan ehjä suoritus. Takasuoran aidat tuli kaikki pikkusen päälle. Joutui siellä ehkä vähän passailemaakin vauhtia. Mutta nyt 9.10. aita osui paremmin kohdalle ja sinne ei oikeastaan nyt aikaa tuhrautunut. Tällä kertaa oli juoksuvauhdista sitten kiinni se, ettei eväät ihan riittänyt tuohon Berliinin peerajaa tällä kertaa. Parhaimmillaan Jussi on juossut hyvin lähelle Suomeen, tietysti 49.37.39 ja aika kaukana siitä ollaan tällä hetkellä. Tulevan areenalle, tervetuloa! Ja kiekossa kiekkokilpailussa on viimeinen heittokierros ja ratkaisut lähestyvät. Ensimmäinen, voisiko sanoa, S on kädessä Mika Loikkasella Järvenpään palomiehellä, joka on kilpailussa neljäntenä tuloksella 59.01. Kolmospaikkaa vaaditaan sen päälle. 60. Jouni Valdeen on kolmantena tuloksella 60.05. Ja tästä lähdetään nyt sitten katsomaan kiekon lopulliset mitalien kohtalot. Ja siellähän on yllätystä ilmassa, koska Mikko Kyyrö johtaa ennen viimeistä kierrosta.